No niin. Morjesta. Morjesta, morjesta. Kyytiin tulossa. Auto kunnossa vaan. Kyllä, se on. Auto pitää suveta olemaan. Nyt ruvetaan enää ihan sellaisia pieniä hienosäätöjä haetaan kohdalla. No niin, sitten pelotellaan ihan kunnolla vaan. Ei se tarvitse mitään pelata. Siellä kun sinne lyödään kuule tuohon penkkiin vaan ja vyö kiinni ja kypärä ja hanssi ja... Se on turvallinen olo, ei siellä kato. Se on siellä ihan niinku tuota, tiedäksä kato, kun siihen ei pääse taklaamaan ollenkaan. Niinku kaukalossa kun joutuu meneen kulmaan ja iso kaveri tulee, niin se sattuu enemmän kuin se tulee siellä. Ei muuta kuin penkkiin vaan, niin katsotaan noin jalapyöt ensin. One time I tried to come a little bit more sideways. Sulla kaikki valmista. Yes, mennä vaan. Sitten lähdetään menee. Tosta mä laitan pauku päälle, että ruvetaan tänne Turkusta voimaan. Lähtö edestä 6000 kierrosta kaasupohjaan. Ja siitä lähtee. Siitä lähtee lätämään. Pitäisi olla kyllä hyvä aika. Ei pitäisi olla kyllä. Ei oo kaukana, on sanonut. Mä en tiedä. Ei helvetti, näyttää aina, että mennään pitkään. No niin. Hyvä. Hei, hieno. Kiitos. Okay. Mä en tiedä, pystynkö mä kävelemään vielä vähän aikaa. Mä vähän tärrään vielä pois. Se pomput ottaa ihan niinku älyttömän, kun tullaan alas ja lähtee vetämään, niin se on ehkä pahin on se, kun sä pomppaat, että tulee jotenkin kurviin. Ja sitten kun se lähtee niin silloin niinku ryöppää ja kunnota tuo. Oli, mutta oi että. Aivan huikea kokemus.